Joulupukin lahjat vakuuttaa LähiTapiola. Vuosi vuoden jälkeen pukilla on matka sama. Käy kulku korvatunturilta aina aattoiltaa kohti. Matkaan mahtuu mutkaa, suksimista, sattumusta. Aina pienen pelon pilke, ennättääkö punanuttu aatoksi lahjanjakoon. Hoho, pitkä on matka, on pitkä matka ja pitkä. Hohoho, kato, onpa nättiä jäkälä. Tulee niin muori mieleen. Jäkä. Oi, että polku. Oho. Voi kauheeta. Siinä on punaa tulkku mennyt ihan päin mäntyä. Voi kauheeta. Parpuunen pienoinen syönyt oli aamia. Tää alkoi joulupukilla näköjään alamäki nyt. Oi. Mahottoma iso alamäki, mikä mäki. Täytyy sanoa, että tässä kuule Matti Nykänenkin on hyytyys. Minä luulen, että jos tämän mäen näkisi, niin saattaisi yksi nuotti mennä laulussa väärin jo. Hyvänen aika. Mites joulupukki tästä nyt eteenpäin mahtaa päästäkään? No, ei auta, pitää miettiä ja ottaa vähän huikopalaa ensin. Oho, onpa kuule melekonen mäki. Saa nähdä, miten pukki tuosta selviää, kuule. Hei, pakko ottaa pikkusen evästä nyt kuitenkin tässä. Ai niin. Ai että minä muistan oikein hyvin, kun Tikkasen Harrin kanssa muisteltiin ja juteltiin niitä kaikkia juttuja niitä. Luukko tekee kohta maalin. Eikä ässät mitään voi... Kato, siinä Vehanen nappaski. Aha, juu, hetkinen. Täällä onkin näköjään urheilullinen hetki tällä hetkellä, koska joulupukilla on täällä vieraana tällä hetkellä Lukon tehohyökkääjä Harri Tikkanen. Tervetuloa. Kiitoksia. Täällä näköjään kaulimat ja välineet on valmiina, niin pitäisikö ruveta hihoja käärimään? Mitä? Ei kuule elää, ruppee kuule yhtä. Ai juu, ei. Juu, totta kai kannattaa kääriä hihat, koska mehän täällä leivomme piparia. Muuten Harri Tikkanen, onko Esa Tikkanen sinun isä? Ei ole isä eikä sukulainenkaan, että. Joo. Mut tunnen kyllä hyvin. Joo, ootko jutellut sen kanssa? En ole. Joo, kun silloin se digitalkki, se on nyt takoja. Kato, ei sitä ymmärrä, kato sillä tavalla. Minä pistän sinulle tähän pikkusen tätä liukastetta tänne jäälle. Näin. Ja sitten tulee jääkone ja tekee tämmöisen näin. Noin. Ja nyt sinä voit ruveta tuosta taklaamaan sitä taikinaa littuun, niin kuin sanotaan. Tuolla kokkikoulussa. Niin, se oli hyvä se hyvän tekeväisyysottelu kyllä. Siitähän Harri sanoi, että... Mites Harri, minä olen kuullut, että siellä jäähallilla teillä on aika hyvä tempaus nyt tulossa. Eli oliko se 7. joulukuuta, niin on joku tämmöinen hyvän tekeväisyystempaus. Niin voitko samalla kertoa siitä? Joo, eli Raamo Lukko järjestää 7. joulukuuta hyvän tekeväisyysteemalla ottelun yhdessä Rauman nuorkauppakamarin kanssa ja siinä yleisö saa tuoda pehmon alle ja ottelu, mitkä heitetään sitten jäälle kotijoukkueen ensimmäisen maalin jälkeen. Ja nämä nallet sitten lahjoitetaan joulupuukeräyksen kautta Rauman vähäosaisille nuorille. Ai kun kiva. No, minä luulen, että joulupukin ei kannata sinne tulla, koska saattaa olla, että joku nakkaa kuule joulupukin sinne jäälle. Joulupukki on aina tervetullut. Joo, minä ajattelin, jos ne luulee minua semmoiseksi pehmoeläimeksi. Sen verran partaa tuossa päällä. Oliko siinä joku mukin tuotto vielä? Menikö siitä jotain rahaakin? Joo, eli sitten kyseisen ottelun fanituotemyynnistä 15% lahjoitetaan joulupuukeräykseen.
No hyvä, tämä on kuule mahtavaa. Täytyy sanoa, että tämmöisiä tapahtumia se joulupukiin kuule kannattaa kuule suurella sydämellä oikein. Siinä se kaulitteet tulee oikein hyvä. Se näyttää tällä hetkellä vain blankit puuttuu, niin se on vähän niin kuin tämmöinen jääkiekko kaukalo tällä hetkellä. No mitä se, siellä on sitten varmaan porukkaa aika paljon hallilla ja toivotaan paljon porukkaa sinne. Joo, ilman muuta toivotaan ja paljon tietysti pehmolle luja siihen, että saadaan niitä jaettua ja se on hyvä tapa osallistua hyvän tekeväisyyteen niin jokaisen henkilökohtaisesti. No, juuri näin. Juuri näin se menee, että lukko osallistuu, mutta jokainen myös voi henkilökohtaisella panoksella osallistua. Entäs mitä, Harri, jos käy sillä tavalla, että niitä tulee niin paljon niitä pehmoleluja, että te ette näy sieltä niiden leluja alta ollenkaan? Kukaan niitä ehtii keräämään? Niin kuin... Se olisi jopa toivottavaa kyllä. Kyllä varmasti kaikki pehmolelut saa korjattua talteen ja varmasti riittää lapsia, kenelle ne jaetaan. No niin, toi on oikein. Ja sitä paitsi siellä voi käydä sillä tavalla, että heti kun ne lentää sinne kentälle kuule, niin otat kiekon ja siellä kuule ryömit siellä kuule pehmolelujen välistä ja äkkiä slämäytät sinne kuule maaliin. Ja siinä ollaan niinku hero, eli sankari. Sekin on mahdollista, eikö ookin? Kyllä, juuri näin. Mm-hmm. Ja mikäs tämä seuraava vaihe on tässä? Tässä nyt ruvetaan muottia tekemään. Ja katsotaan, mitä siitä syntyy. Joo, sitä minäkin kyllä ihmettelen. Saa nähdä, mitä tulee tosiaan. Oletko kovin taiteellinen henkilö muuten? En ole kyllä, mutta luulen, että tästä selviän juuri. Justiisa. No mitä, miten kauan Harri on täällä Raumalla jo viihtynyt? Nyt lähtee 5. vuosi. Pari vuotta olin Hämeenlinnassa ja nyt sitten 5. vuosi Raumalla ja kodilta tuntuu. Ja erittäin mukava aika ollut kyllä. Just, että olet niin kuin viihtynyt täällä Raumalla. Kyllä, erittäin hyvin. Osaatko sinä tätä paikallista murretta tai mitä tämä onkin sitten? En sitä en osaa vielä, mutta ymmärrän jo jonkun verran kyllä. Että joo. Siinäkin on jo haastetta. Joo, kun täällä on semmoinenkin sanota, että paplan kakra taple makran kaple papna akna ala. Kuulostaa hyvältä. Niin kuulosti minunkin mielestäni, mutta mahdotko ymmärtää mitä tarkoittaa. Aha, katsotaanpas. Hyvä Harri, hyvältä näyttää. Mistä tiesit, että nuo pitää ottaa tuolla pois? Tää on tuttua hommaa. Eikä ei ole ensimmäinen kerta. Minä autan vähän tuosta. No niin. Onko tämä kohomailla? Se on vaikka kohomailla. Hyvä, pistää se tuonne. Noin. Toi. Se. Ja sitten mikä tämä on? Se on kiekko. Eli lätty. Kyllä. Sanotaan, että on sen verran iso kiekko, että pitäisi kyllä osua ainakin siihen. No se on tarkoituksella tehty joo. Mm-hmm. Välillä tuntuu, että huteja tulee liikaa, niin tehdään varmuuden vuoksi iso kiekko sitten. Joo, eli mitä sulla on joululla ja toiveena sitten? Paljon maaleja. Hyvä, sitä minä ajattelinkin. Eiköhän pistää uuniin nämä vähäksi aikaa kuule paistumaan tänne. Toh, pistä tuonne noin. Ja sitten me Harrin kanssa pikkusen odotellaan tässä, että piparit paistuu. Niin ja sitten, niin se oli hyvä, kun minä unohdin antaa kokonaan sille tonttuun lakinkin päähän, mutta hyvinhän se meni, ettei mennyt hiukset sekaisin Harpalla. Noin ja sitten Harrin kanssa vedettiin just tänne pitkä perää ja uuni, joten katsotaan mitä uunista löytyy. Oppista. Oho, oot sinä kuule Harri melkoinen. Kokki kolmonen, kato nyt. Hyvältä näyttää. No oikein hyvältä. Otapas minä teen tämmösen noin tuolta, että saadaan pois se sieltä. Noin, se tulee hienosti. Kato itsestään. Siinä tuli kuule kiekko ja maila. Molemmat tuli ja mites Harri nyt, mitä seuraava vaihe, mitä meidän tehdä? Sitten laitetaan vähän Erkkaa lapaa tässä näin. Erkkaa lapaan, eli Erkka Westerlundiko. Eristysnauhaa. Eristysnauhaa, juu. Ootko sinä nähnyt ikinä sitä Westerlundin Erkkaa? Joo, kyllä on nähnyt. Kyllä. Eikö se ole nykyään semmoinen maajoukkueen valmentaja? Hän toimii maajoukkueen valmentajana. Joo. Ootko sinä ollut siinä mukana niissä porukoissa ikinä? No, minä olen pelannut 2 harjoitusmaaottelua, että siinä minun maajoukkueen ura. Niin tällä hetkellä. Tällä hetkellä. Mutta tulossa on, kun laitat vaan pukinkonttiin toivetta. Minä tunnen aika paljon niitä maajoukkueen pelaajia. Esimerkiksi se on koi hyvä se Anaheimissa se Teemu Mahanne. Se on oikein hyvä. Ja sitten se sama kaveri, se Saku Mänty. Ne on hyviä kavereita. Tunnen oikein henkilökohtaisesti molemmat. Tunnen oikein hyvin. Niin, oho, tuohan näyttää kuule hyvältä. Näyttää, sinä olet melkoinen. Onko tuo se, niin kuin se missä otetaan kiinni? Se on tuppi, joo. Stuppi, eli Alexander Stuppi. Sitten laitetaan vielä kirjain B siihen, mikä tarkoittaa Baueria. Bauer.
Joo, mitä se tarkoittaa sitten suomeksi? Se on mailamerkki. Ai jaa, se on mailamerkki. Minä ajattelin, että se tarkoittaa jotain niin kuin, että se on sinulle joku sellainen tärkeä sana. Kato, hienosti kirjoitettu. Ajattele, tuo. Tämä on tarkkaa. Tarkkaa. Harri teki P:n tuossa tosiaan. Ei ikinä uskoisi, mutta kyllä sinä osaat kirjoittaa hyvin. Ja tuossa on tuo. Sitten laitetaan vielä vähän se jouluhilettä tuohon kiekon päälle. Niin. Justiisa. No, oi kun tulee hyvän näköinen. Viimeisen päälle kerta kyllä Harri osaa kuule suoraan. Nuo on tämmöisiä pikkutähtiä. Ne on vähän samanlaisia, jos taklaa oikein lujaa, niin näkyy tähtiä. Onko ikinä niin käynyt? Ei oo. Juu, ei kannata. Kannattaa aina luistella alta pois kuule. Jos sieltä tulee sellainen iso kaveri kuule ja lämäyttää lankkia päin, niin perät pää alas ja luistelet pois sitä alta. Näin juuri. Tämä on ohje nuora numero 1. Minä annan sinulle, et kerro kenellekään. Kyllä. Juu. Joo, ja sitten vielä minä haluan lähettää terveisiä tässä tietenkin sitten samalla myös sille hyvälle kaverille, joulupukin kaverille Tuhvalle. Hyvä tyyppi, hyvää joulua sulle, kiva sinne. Ja täällä on näköjään Harri on saanut näköjään hileet pintaan. Kyllä, siinä on joulunne kiekko ja maila. Kyllä, ja minä esittelen tämän. Niin kuin näette, niin tuossa näkyy maila, siinä on kiekko ja nämä pisteet on tässä Harrin pistesaldo sitten. Niitä näkyy olevan tuonne. Aika vähän niitä on kyllä. Ootas, 48. No eikö riitä? No riittää. Kiitoksia ja meillä on täällä piparit valmiina. Ja tässä olisi Rauman lukko, haluaa muistaa joulupukkia näiden arjen keskellä ja toivottaa oikein hyvää joulua. Kiitoksia Harri, kiitoksia oikein paljon ja onnea ja menestystä sinulle. Kiitoksia. Henkilökohtaisesti ja teille siinä hyväntekeväisyysotteluun 7. joulukuuta. Muistakaa kaikki mennä silloin kannustamaan lukkoa ja tietenkin tekemään hyvää yhteisen asian puolesta. Ja minä haluan toivottaa kaikille oikein sporttista joulua. Rauhallista joulua ja hallilla nähdään. Mihinkäs minä? Hyvänen aika. Minun piti äsken jotain tehdä, syödä jotain, mutta nyt minä unohin kokonaan, mihin lapset. Minä olen laittanut sen piparin, minkä Harri Tikkanen leipo. Se on semmoinen jääkiekkomaila, jota tai koho tai joku vastaava tällainen jääkiekkomaila. Voitteko te lapset auttaa? Huutakaa oikein lujaa, mihin minä laitoin sen piparin? Anteeksi, en kuule. Huutakaa kovempaa. Kädessä. Eikös käki ole puussa ja sano kukkuu? Kädessä? No siinähän se onkin. Miksen minä sitä heti tajunnut? Kiitoksia avusta, kiitoksia oikein paljon. Täytyypä ottaa pikku palanen ja lähteä sitten tuonne mäkeen. Ai että on hyvän makusta. No niin, tästä rohkaistuneena pukki lähtee jatkamaan matkaa. Huh, se on lähettävä taas jatkamaan matkaa. Huh. Tässä on tämä hyvin hurja ja hurja nallin näppylä, eli mahoton mäki. Onneksi tonttu on joulupukille tänne jonnekin piilottanut seuraava menopeli. Lähdetään katsomaan, että missä se mahtaa olla. Nyt hyvin tarkkana kuin porkkana. Siis jossakin näillä main pitäisi olla ne pulkat. Tonttu aina on hyvin tarkasti ne kuule piilottanut, niitä ei millään taho löytää ollenkaan. Jaha, tonttu sanoi, että hyvänen aika. Siinähän se onkin. Siinä on näköjään tuo tontun merkki. Hän on merkannut reviirin näköjään tuossa. Niin se on se merkki sitten, että tietää joulupukkia. Siellä on myöskin löyty yhteen. Pulkat alapuolelta. Hyvä, eli yksi pulkka joulupukille. Näin. Ja sitten tietenkin toinen pulkka, mihin voi laskea joulupukki säkkinsä. Noin, siinä ne on oikein hyvin on tuossa. Ja naru käteen. Ja lähdetään eteenpäin laululla tietenkin totta kai. Punertaa kyljet mäntyjen, kuin niissä oi. Nyt on menopelit joulupukilla alla. Ja nyt täytyisi mennä tätä mahotonta mäkeä alaspäin, mutta se on ainoa keino, millä minä pääsen kohti Kuusamoon. Koska nyt alkoi joulupukilla niin sanotusti alamäki. Kuusamo, mua kutsuu jälleen Kuusamo. Mä en näen valtavan huhu. Ei muuta kuin joulupukki matkaan jo käy. Sinne se lähti äkkiä lahjasäkki. Ei muuta kuin joulupukki perään ja vauhtia menemään. Nyt alkoi. Hyvä.
Mites onkaan, minne päätyy pukki, kun epäonni asustelee matkan taiton pientareella? Epäiletkös jo, ennättääkö punanuttu aattoillaksi lasten luokse? Sen näemme ehkä jo seuraavassa luukussa. Joulumieltä jakamassa